Olen tämmösen videota tässä pelkellä. Tässä on tätä uutta kameraa juttuani tässä. Otanpas. Joo. Server. Mikä on tässä tuo? Ihan normaali, ihan mikä se vaan. Joo. Ei se mitään haittaa. On. Mä oon Iivolmar tuossa kokossa. Mä en veitsää mitään. Mä en haittaa mitään. Tää videos että mä oon nyt tässä. Sulla on niin mulla uusi kamera jalussa tuossa. Pyörii tuo ylhäällä. Tässä on toinen käy vähän ylhäälläkin. Ei se haittaa. Joo, mulla on uusi kamera jalussa. Mä oon tehty tänne jossain YouTubessa. Rujaan. Minua ei tarvitse panna sitten juttua siitä. Niin. Se menee nyt vaikka kun kamerajaluston kanssa. Ei tästä mitään. Mut tuo olisi hieno Minecraft, kato te. Hieno, toi Minecraft olisi hyvä. Kill. Niin. Eikä se tehnyt läpi koko peli. Mukava kun tappii. Tää on mun uusi. Niin. Tässä kun varmaan kuulkaa röyskäystä, se on epätilpeeryllisten muut sanoi, että... Niin. Mutta minuutti on mennyt siinä. No noin pääsi. Ootappa. Joo, on se kaikki oikein. Jos tuosta... Tää on hieno. Tää on pikku video tässä testaamisessa. Niin, mä teen juuri sanoin kameran alussa. Se on ihan ihanaa. Tuonne. Jes. Oi hitto. Nyt aletaan lopettelemaan täällä aamiset. Joo, nähdään taas jossakin videossa. Morjesta.